Jeesus armon soi, voiton meille toi. Hän on valkeus, tie, totuus, elämä. Hän on murskaus, armo, laupeus. Meille nyt on ilmestynyt ylhäältä. Hän koitto on, hän valaise ja kuolla. Tervetuloa tänne Virta- ja Rasvasaareen. Tämä on Oikan selkä ja tämä on mun henkilökohtainen mielipide, niin tämä on yksi paikka kauneinta virtaita. Tämä on Laivareitin varrella ja tässä Rasvasaaren toisessa päässä on Purtsiseuran venepaikka. Täällä on usein tullut hiihdettyä, potkukelikkailtua, veneiltyä ja sitten kanootilla myöskin melottu. Ja tämä maisema on tehnyt tällaisen oman vaikutuksensa omalla olemuksellaan. Ja ajateltiin sillä lailla, että Jäähdyspohjan Nuuttilan kylän kinkeripiirille sopiva paikka tällaisen iltakirkon pitämiseen on juuri tämä Rasvasaari. Ja sitten tämä vielä, kun sunnuntain aihe on tämä ansaitsematon armo just ennen pääsiäistä ja paaston aikaa, niin silloin voidaan myöskin nauttia tästä suomalaisesta luonnosta ja kiittää luojaa siitä, että hän on luonut tämän maailman ja alun perin hyväksi. Ja Jumala antaa tosiaan aurinkonsa paistaa kaikille, sekä hyville että pahoille, ja sitä kautta tämä Jumalan armo sitten toivottavasti säteilee meidän ihmisten pimeään maailmaan ja luonto omalla tavallaan puhuttelee. Mutta mennään tuonne Virta- ja moottorikelkkailijoiden kotaan vähän lämmittelemään ja veisaamaan lisää. Ja sitten lyhyen sanan Jumalan palveluksen merkeissä sitten viedään tätä pyhäiltaa eteenpäin iltakirkon merkeissä. Kiitos, että jaksatte kuunnella ja jaksatte kuunnella edelleen. Hyvät ystävät, jäähdyspohjalaiset ja nuuttikyläläiset ja muut kesävieraat ja kesäasukkaat. Näin keskellä talvia on ansaitsemattoman armon sunnuntai, jota vietetään tässä ennen laskiaissunnuntaita ja paastonajan alkua. Ja kun ollaan koolla täällä seurakunnan nimissä täällä moottorikelkkailijoiden kodalla tässä Rasvasaaressa, niin voimme aluksi tunnustaa Jumalalle syntimme. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, me tunnustamme sinulle syntimme, joilla olemme ansainneet vihasi ja rangaistuksesi. Katso armollisesti meihin ja anna meille syntimme anteeksi, rakkaan poikasi, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tähden.
ja synninpäästön sanoina. Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän. Hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Jeesuksen Kristuksen palvelijana vakuutan sinulle, että Jumala antaa armossaan kaikki sinun syntisi anteeksi. Aamen. Rukoilkaamme. Armon ja laupeuden Jumala, sinä annat apusi kaikille sinua etsiville. Kiitos hyvyydestäsi, jota emme ole itse ansainneet. Auta meitä luopumaan omasta laskelmoinnista ja luottamaan kaikessa sinun oikeuteesi ja uskollisuuteesi. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme tähden. Aamen. Toinen lukukappale. Tiedättehän, että vaikka juoksukilpailuissa kaikki juoksivat, vain yksi saa palkinnon. Juoskaa siis niin, että voitatte sen. Jokainen kilpailija noudattaa lujaa itsekuria. Juoksijat saavuttaakseen katoavan seppeleen, me saadaksemme katoamattoman. Minä en siis juokse päämäärättömästi, enkä nyrkkeillessäni huido ilmaan. Kohdistan iskut omaan ruumiiseeni ja pakotan sen tottelemaan, jottei itseäni lopulta hylättäisi minua, joka olen kutsunut muita kilpailuun. Soi virteni, kiitosta Herran. Nousemme kuulemaan päivän evankeliumia. Matteuksen evankeliumin luvusta 20. Jeesus sanoi, taivasten valtakuntaa voi verrata isäntään, joka aamuvarhaisella lähti palkkaamaan työmiehiä viinitarhaansa. Hän sopi miesten kanssa yhden denaarin päiväpalkasta ja lähetti heidät viinitarhaan. Päivän kolmannella tunnilla hän lähti taas ulos ja näki, että torilla seisoi vielä miehiä jouten. Menkää tekin viinitarhaan, hän sanoi heille. Minä maksan teille sen, mikä kuuluu maksaa. Miehet lähtivät.
Kuudennen ja yhdeksännen tunnin aikaan isäntä lähti taas ulos ja teki samoin. Kun hän sitten meni ulos 11 tunnilla, hän näki vieläkin muutamia joutilaita ja kysyi heiltä, miksi te seisotte täällä kaiken päivää toimettomina? Kukaan ei ole palkannut meitä. He vastasivat. Hän sanoi iinitarhaani. Kun sitten tuli ilta, viinitarhan omistaja sanoi tilan hoitajalleen, kutsu työmiehet ja maksa heille palkka, viimeiseksi tulleille ensin ja ensimmäisille vasta sitten. Ne, jotka oli palkattu 11 tunnilla, tulivat ja saivat kukin denaarinsa. Kun ensiksi palkatut tulivat, he luulivat saavansa enemmän, mutta hekin saivat vain denaarin. Silloin he nostivat metelin ja sanoivat isännälle, nämä viimeksi tulleet tekivät töitä yhden ainoan tunnin, ja silti sinä annat heille saman kuin meille, jotka olemme kantaneet päivän kuorman ja helteen. Mutta isäntä sanoi yhdelle miehistä, ystäväni, enää minä tee sinulle vääryyttä. Emmekö me sopineet denaarista? Ota omasi ja mene. Minä tahdon maksaa tälle viimeksi tulleelle saman kuin sinulle. Ja kai minä saan omallani tehdä mitä haluan. Katsotko sinä karsaasti sitä, että minä olen hyvä? Näin viimeiset tulevat ensimmäiseksi ja ensimmäiset viimeiseksi. Tämä on pyhä evankeliumi. Äsken kuultu evankeliumi sopii oikein hyvin ansiottoman armon sunnuntaille. Se kertoo siitä, että talon isäntä, joka palkkaa työmiehiä eri aikoihin, haluaa olla hyvä kaikille. Ja tämä on myöskin kristinuskon perimmäistä sanomaa, että monet viimeiset tulevat ensimmäiseksi ja monet ensimmäiset viimeisiksi. Ja kaikilla Kristukseen uskovilla niin on toivoa. Ja sama palkka, armopalkka, ei niinkään suoritetusta työstä, vaan Jumalan hyvyydestä, Jumalan hyvyyden vastaanottamisesta, siitä elämisestä ja sen varassa sitten elämisestä ja myöskin aikanaan kuolemisesta ja pääsemisestä taivaalliseen kotiin perille. Ja kun puhutaan ansiottomasta armosta, niin on aina hyvä muistaa sitä, että mikä se ansioton armo on. Rippikoulussa mä oon sellaista muistisääntöä yrittänyt opettaa rippikoululaisille, että sana armo muodostuu 4 sanasta. A, niin kuin ansaitsematon, R, niin kuin rakkaus, M, niin kuin minun ja O, niin kuin osakseni. Ansioton rakkaus minun osakseni. Ja se ansioton rakkaus tarkoittaa siis Jumalan lahjaa, joka on ilmainen meille. Pelastus ja iankaikkinen elämä ja kaikki siihen kuuluva. Ja se on hyvä asia, että Jumala on meitä kohtaan, meitä ihmisiä kohtaan, hyvä ja armollinen. Hän pitää meitä mielisuosiossa ja hänen mielenlaatunsa on myönteinen koko ihmiskuntaa kohtaan. Ja sen takia se ansioton rakkaus on meille ilmaista, koska Jeesus Kristus on sen ansainnut meille ristin kuolemalla ja ylösnousemisella. Eli Kristus on maksanut palkan. Kristus on suorittanut kaiken tarpeellisen ja hänen verensä ja kuolemansa, kärsimisensä ja ylösnousemuksensa on se riittävä suoritus, mikä Jumalalle kelpaa ja siitä me saamme olla kiitollisia. Ja kun puhutaan Jumalan ansiottomasta armosta, niin sitä kirkko sitten jakaa eteenpäin pitämällä esillä armon välineitä, eli Jumalan sanaa ja sakramentteja. Jumalan sanahan on siis Raamattu ja sakramentit on kaste ja ehtoollinen. Ja niiden tehtävä
on vahvistaa uskoa ja antaa suuntaa elämälle. Ja sitten yksi asia, mikä vielä on hyvä muistaa Jumalan ansiottomasta armosta, on se, että tämä Jumalan ansioton rakkaus meidän osaksemme, niin se on niin sanottua yleistä armoa. Ja yleinen armo tarkoittaa sitä, että se on tarkoitettu kaikille maailman ihmisille, ei vain jollekin sisäpiirille, eliitille, vaan kaikille. Raamatussa sanotaan Jeesuksen sanoen, että Jumala antaa armonsa auringon paistaa sekä hyville että pahoille. Ja se on hyvin sellainen yleisen armosta muistuttava lause. Ja toinen tietysti lause, mikä muistuttaa Jumalan yleisestä armosta, on se pienoisevankeliumi, niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Meidän ihmisten kiusaus tässä maailmassa on käsittää armo osittaisena. Eli kun me tarkkaillaan tätä maailmaa ja maailman ihmisiä, niin herkästi lopputuloksena on se, että meidän järki sanoo, että Jumalan armo on osittaista, että se toteutuu vaan joidenkin kohdalla. Näin se on, jos ihmisestä päin asiaa tarkastelee. Mutta silloin, kun katsotaan Jumalan näkökulmasta, niin Jumalan alkuperäinen tarkoitus on se, että koko maailmaa hän on rakastanut. Jeesus on kuullut koko maailman puolesta. Ja sen takia tämä sanoma, niin mitä kirkko pitää, niin sitä on hyvä pitää esillä ja muistuttaa aina, että se koskee kaiken maailman, koko maailman ihmisiä, eikä vain sitten tiettyjä, jotka sitä armoa ottaa vastaan. Eli armo on omistettavissa ja välitettävissä kaikille. Ja silloin tietysti ihminen joutuu siihen tilanteeseen, että joko hän hyväksyy ja elää sen varassa, nauttii perillisen asemasta ja perii aikanaan sitten taivaallisen kirkkauden ja ylösnousemuksen päivänä, niin saa sitten nauttia siitä, että usko muuttuu näkemiseksi ja todeksi. Sillä tavalla, että näemme vapahtajamme ja ehkä monet läheisistä ja poisnukkuneista omaisista niin kasvoista kasvoihin. Eli on hyvä aina muistuttaa siitä, että Jumalan armo on yleistä, eikä vain osittaista. Lopputulos herkästi meidän ihmisten silmissä määrittää sen, että me tehdään omia päätöksiä, mutta aina on kuitenkin hyvä muistuttaa tästä Jumalan näkökulmasta. Vastauksena tähän evankeliumin puhutteluun, niin nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Rukoilemme yhteisten asioiden puolesta. Jumala, taivaallinen Isä, me rukoilemme sinua kirkkosi puolesta, että se olisi toivon ja rakkauden merkki tässä maailmassa.
Isä, anna meille rohkeutta elää kristittyinä tässä maailmassa. Maailma on joskus pimeä ja siihen pimeyteen on helppo eksyä. Anna meille uskon kynttilöitä ja voimaa rakastaa, jotta toimisimme täällä sinun käsinäsi. Isä, anna ystävyyden henkeä niin valtioiden ja kansojen kuin kirkkojenkin välille. Me rukoilemme maailman kaikkien johtajien puolesta. Anna päättäjille viisautta ja vastuuntuntoa. Vaikka sodat eivät lopu eikä kaikki vääryys muutu oikeudeksi, sinun lähelläsi, Isä, on silti vielä toivoa. Isä, tee meistä ystäviä toinen toisillemme. Me rukoilemme niiden puolesta, joita kiusataan ja halveksitaan. Niiden puolesta, joita sorretaan heidän ihonvärinsä tai köyhyytensä tähden. Sekä niiden puolesta, jotka joutuvat vuodesta toiseen ilman syytä elämään vankiloissa tai pakolaisleireillä. Rukoilemme niiden puolesta, jotka asuvat sodan ja väkivallan keskellä. Ole tukenamme, kun lähdemme taisteluun ihmisten kärsimystä vastaan. Jumala, taivaallinen Isä, siunaa sinun tehtävissäsi toimivia ihmisiä lähellä ja kaukana. Rohkaise meitä jakamaan rakkautesi valoa ja rakastamaan eniten silloin, kun se on vaikeinta. Aamen. Rukoilemme yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.